Olemme kiinnostuneita sinusta. Millä toimialalla olet? Mitä tarpeita sinulla on? Real Park on ainutlaatuinen yrityspuisto. Täällä voit aloittaa nopeasti todella vetovoimaisella alueella. Real Park on Suomen logistinen keskipiste Kolmostien varressa, josta on lyhyt matka lentokentille, satamiin ja rautateille. Alue, jolle Real Park sijoittuu, kasvaa nopeasti. Olemassa oleva vähittäiskauppa tuo alueelle vuodessa yli 7 miljoonaa kävijää ja yli 40 000 autoilijaa näkee alueen joka päivä. Real Parkin ainutlaatuinen toimintamalli mahdollistaa liiketoiminnan aloittamisen 6 kuukaudessa. Voit vapaasti valita, minkä kokoisen tai tyyppisen tilan tarvitset. Voit vuokrata tilan, omistaa kiinteistön tai olla osakkaana kiinteistöosakeyhtiössä saman alan toimijoiden kanssa ja hyötyä synergiasta. Real Parkia rakennetaan jo. Ota yhteyttä, sijoitu meille ja aloita bisneksesi Real Parkissa.